hyvin keskelle. Siitä Teemu Engberg ajaa maalille. Alnefelt on selällään maalillaan. Ja katsotaan nouseeko ruotsalaismaalivahti. Nyt näyttää, että nyt käy kipeää kyllä IFK:n maalivahdille, joka on todella tärkeä mies tälle joukkueelle. Teemu Engbergin härkämäinen ajo tässä maalille ja siitä yrittää viimeistelyä. Ihan ei saa kunnon yritystä aikaiseksi ja sen jälkeen joo, lonkka taitaa osua siinä Alnefeltin päähän ja siitä jonkinnäköinen törmäys tulee ja nyt totta kai toivotaan sitten, että mies olisi kunnossa. Ja se on selvää, että IFK-leirissä tämä tilanne aiheuttaa kyllä valtavaa huolta, nimittäin Hugo Alnefelt on niin tärkeä lenkki tällä hetkellä 9 ottelun pisteputkessa Alnefelt pelaamissaan otteluissa. Ja 9 viime pelistä, jotka Alnefelt on pelannut, IFK on voittanut 7 ja vain 2 jatkoaikatappiota. Ja sen jälkeen kun ruotsalaismaalivahti tuli, sama tilanne kuin Ilveksellä maalivahtiosastolla, merkittävä muutos oli myös yksi käänteen tekevä asia siihen, että kausi lähti kääntymään, mutta nyt se on valitettavasti IFK:n kannalta tämä tilanne niin, että Alnefeltin tilanne näyttää erittäin huonolta ja huolestuttavalta. Tällä hetkellä vain nyt toivotaan parasta sen suhteen, että tässä nimittäin näyttää nyt erittäin vakavalta tämä Alnefeltin tilanne.